No niin, ja moikka taas. Ja kyllä mä vielä ajattelin vähän aikaa jatkaa, mutta mä sen verran mitä mä näitä videoita kattelin, niin ääni tuntuu olevan pikkuriikkisen jotenkin vähän liian hiljainen vielä nyt toi dialogi, että nostetaan noin. Ja sitten mun pitää oppia, että mä en puhuisi, kun silloin kun hahmot puhuvat. Siinä menee tarina ikävästi. Oman hölytyksen peittoon, eikä sen kommentaattorin jutun idea oikein olekaan. Että ei puhuta tarinan päälle. Se vain silloin, kun tälleen edetään. Tää yrittää pitää mielessä jatkossa. Okei. Vedetään köysi. Siitä missiin chippilainilla mennään alas. Sitten loikkaa tulee oudosti. This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders. Kyllä täällä jokin on. I'm gonna head down and join the others at the plane. You keep checking these rooms. Get over here! Ihme, mulla tää sniikkaa meni ikinä suju. No vai kusennä aina. Tää on niin paljon helpompaa kuin hallitusten sniikkaamista. Kumma, että siinä yhdessä vaiheessa tuntuu sujuvan, mutta ei oikein nyt enää. Emmetti. Vittoo. Mahtavasti alko. Tekis mieli ottaa uusiksi toi kohta. Pääsin pois hetkeksi sitä silleen, että ne kadottivat mut, mutta ei ne mitään kadottanut, niin ei me saatiin toinen niistä. Tää pitää vielä se toinen kaveri saada. No. No, mä en tiedä, kun se on joku. Noin. Ja nuoret taas meinaa loppuun jo. Onkin olisi voinut hoitaa paljon siistiä. Mä en tiedä milloin mä opin. Opin tuon sniikkaamisen. Jotenkin näin. Anyone out there? Ha. Huh? I'm here, Reyes. What's your situation? We followed a group of men to some kind of city. This place is insane, Rock. What the hell are they doing here? I don't know. And I don't think I want to know. Any sign of Sam or Whitman? Ha. Nothing yet. Are you with Lara? A kind of more. Yes. We'll be heading down the mountain soon to meet up with you. Okay. We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open. Onneksi toi ei katkaisi tätä dialogia sentään. Mistä toikin tuohon ilmestyi? Jäskö ollut mitään. Peli bugittaa mahtavasti. Saakohan tää nyt niinku tällä tavalla esimerkiksi? Oh. Ihan sama. Kun grafiikka bugi tossa näin. Mun siinä olisi ollut joku kirjanne, mutta olkoot. Enä varmaan voi tutkia peliä keudelleenkin. Täällä ottaa tarina-alusta ja etsii noin mitä missään. Niin. Ai nyt vaan tää tuli, niin me saadaan se tohon. Ensimmäinen vasta. Joo, yksi kymmenestä. En oikein jäänyt tekemättä, kun ei tätä tulta ollut aikaisemmin. No ois ollut siinä, enkä mä sitä jaksen alkaa tekemään myöhemmin, että nyt pystytään. Survival Instinct. Hei, tuonne. Sit mä oon kans jälkeenpäin tajunnut, että tässä on niinku näitä sivujuttuja niin paljon näitä reittejä, niin siellä löytyy näitä aarteita, niin mä oon varmaan sairasti niitäkin missannut. Mutta niinkin varmaan tuun palaamaan myöhemmin. En tiedä kuvaanko mä niitä kaikkia aarteita, että ehkä mä pelaan sitten offscreenillä niitä. Tiesikö tuolla ollut joku reitti, mutta me halutaan nyt mennä tänne. Aha, siinä se onkin se huomio tuli.
sinistä signaalia. Tätä signaalia, miten sitä kutsuukaan. Siis tuonne, miten mä pääsen sen? Onks tää taas tämmönen curse juttu vai? On, okei. Siihen vaan. Noin. Hienoa. Toivottavasti tää pilotti, mutta ei sitten kuolisi heti niinku se aikaisempi. Jää nähtäväksi. Tässä joku... Haa, vai taas. Ups, väärä nappi. Okei, mä mietinkin, että näitä varmaan tulee lisää vielä. Shut up and let me finish. Ah. Sitten mä pääsisin silleen, että ne ei näkisi. Alright, let's go. So what's the first thing you're gonna do if you ever get off this rock? Eat a good meal? Goddamn. Yes. What's it gonna be? Burger, some greasy fries, and a cold beer. Filmaus. Oh, that sounds so good. What about you? I just want to sleep in a bed. In a room with fucking air conditioning. Yeah, I hear that, brother. I can't think about the outside world. We're never getting out of here. That's the only thing that keeps me going. Oh, kerrankin päästiin huomaamatta. Joo, mitäkö heille? Ihan kuin joku ääni olisi kuulunut. Jos käynyt niille jotain, en tiiä. Mutta kerrankin, kato, mahtava sniikkailu. Jokin tumppi taas löytyy. Olisiko täällä? Ei, pitääkö mä oikeasti mennä tonne? Ai? Onko tossa olisi joku chippilainen? Eikö se ainiks olisi se, mikä mä ammun? Okei, tästä. Olisi varmaan joku vaihtoehto reitti, mutta... Katsotaan, että mennäänkö sinne. Mutta aluksi mennään tänne. Näin. Ja niin tää pätkii, mutta... Joo. Pitää nyt elää sen kanssa jotenkin. Hyppyy. En tiedä tommost hyppy. En tiedä tommost loikka. Mä luulen, että siihen pystyy hyppäämään, mutta ei näköjä. Ei näköjä. Uusi yritys. Aijaa. Aijaa, mutta tää tehdään uusiksi toisen äskenen kohtaus. Se, missä ne tyypit puhu. Vai ajaksi mun taakse? No, minä tiiä. Eiku jäi, okei, hyvä. Tää nyt tallentaa aika. Eiku, tossa se onkin. Jää. No, ei auta. Uusiksi vaan. Ho. Noin. Come on, we gotta get back. Shut up and let me finish. Se kusella. All right, let's go. So what's the first thing you're gonna do if you ever get off this rock? Eat a good meal? Goddamn. Yes. What's it gonna be? A burger, some greasy fries. And a cold beer. Oh, that sounds so good. No, what? What about you? I just want to sleep in a bed. A room with fucking air conditioning. Yeah, I hear that, brother. I can't think about the outside world. We're never getting out of here. That's the only thing that keeps me going. What's that, Tampa? Jotain niille kävi. En tiimi, jääkö ne johonkin ansa? Otetaan nyt karttaa. Eikä okei, hoitin. Hautaan tuolla, että me haluttais tonne. Kai sit sinne pitää mennä.
Kai tänne pitää mennä jo, mä luulen. Tää näyttää vähän semmos isommalta paikalta, niin varmaan kun reittiset siinä. Olisiko se näin? Ei, kyllä tää mun mielestä jää poispäin täältä ne. Ei tää piti taida mikään olla, se olisi aarteita vaan. En mä nyt ihan niitten perää tällä hetkellä, kun mä olisin tarinassa vaan edet. Toivottavasti tallen sit tohon kohtaan. Tuli toi TR-merkki. Tosi kuin tuolla kerrotaan. Katsotaan vaikka sitä vai reitti. Oh, ups, väärä nappi. Joo, mä et ehkä olisi pitänyt tehdä näin. Se on tosiaan kyllä kolmas, se on usein vaihtoehtoja. No, kokeillaan tätä. No, siinä tässä patsas. Sytytetään. Noin. 8 jäljellä. Ah, okei, okay, tossa. Hei, nyt miksi otettiin pistooli? Mä haluan sitä pistooli. Ups, ohi. Oho, taiks mä et sitä nukkaa sitä mihinkä. Se on varmaan lähempänä tää tolppaa. Noin. Joo, kyllä mä nyt aletaan olemaan vähän enemmän oikeaan suuntaan. Sitä tästä ylös. Näköjään. Ei, varoitettiin tästä. Hyppää. Noin, hyvä. Vähän linnunpesä. Tutkitaan. Munat. Egg Butcher. Tiedän, mitä tohjoitin tostakaan oli. Jee, varasettiin linnun mun ja ollaanpa ilkeä. Aha, okei. Okay. Ah, siinä on kans joku journalisti. Tai mikä journal, päiväkirja. It is time for me to leave this up. Sama. Okei. Okay. Aha. Ja siinä se laskuvarjo. Tai se putoamispaikka on. I have to get over there. Tää sinne pitää päästä. Mä varmasti en kuollut. Ja siinä tapahtuu varmaan jotain. Jep. Aha. Ei tää olekaan romahtu. Äkkiä! Se ei sanonut, että pitää painaa mitään. Tein se vaistonvaraisesti. Mutta meidän varmasti kuoli. Jee, taas yksi este ylitetty. Ihan. Captain Jessup! Why did he go? Okei, no mitä. Mä en tiesin, että ei ole täällä. Miksi se olisi ollut täällä? Pitää nyt sano. Pitää vaan löytää. Pilotti. Aha. Luisutaan. Jäännösti. Okei, taas saatiin karttaan uusi alue. Tuolla vuoristosola. Siitä saadaan salvakepisteitä. Kyllähän nyt pääs näitä butsia nyt tulee. Aha, ketä ei oo semmonen. Eikö tota voi sytyttää vai? Ei näköjään. Niin sitten. Ajattelin toi... Hey Lara, no, Roth told us about the plane. Don't worry, there's gotta be another way off this rock, right? I hope so. Any sign of Sam? We tracked her to some old Japanese palace. I don't like the sound of that. Hey, don't worry, she's probably just, sightseeing. You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there. Good luck.